No niin, nyt tuli sitten tilattua tällainen kapselikeitin. Ja niin entinen on tämä kapsulapaulikin, niin tässä on se vika, että tähän ei saa enää kapseleita. Tai jostain ulkomaita tai ihan mistä vaan, mutta ei lähikaupoista. Tilaamalla saisi varmaan. Mikä se on sitten sen ajan murhe. Mutta tää on tällainen, että niin täältä löytyy 4 eri systeemiä. Tuolla on tuo yksi ja sitten on nää, niin saa sitten eri kokoisia kapseleita, eli tällaisia niin Dolce Gusto juttuja ja sitten näitä pienempiä. Mikäs näitten olikaan tää Nespresso, mikä se oli näitten nimi? Joo, Nespresso. Ja sitten oli vielä 2 muuta, mutta täällähän ne taitaa olla se selitys sitten näille. Niin. Elikkäs tossa Nespresso, elikkä toi pieni just. Sitten on toi Dolce Gusto. Sitten tää oli, nää on vähän. Näitä varmaan Suomesta saakka. Tommallisia. Ja sit saa vielä erikseen sitten cappuccino, tai mikä tää on. Espresso kahveille saa tolla laitettu sitten, mutta näin. Eipä siinä mitään, mutta kun ruvetaan pakettia aukaseen, niin katsotaan mitä se on syönyt ja tarkemmin. Mitä kaikkea sieltä löytyy. No niin, nyt se on purettu ja itse laitehan on tämän näköinen. Et se nyt on yleensä samannäköisiä kaikki. Tästä yleensä tää lähtee, joo. Tällästi sen kummempi. Se on siinä. Tuossa on namikat. Jotain näistä, kun oliko se nyt keskimmästä vaikka painaa, niin sit saa virrat ja se aika saa tirisee ja pieni keskikoko ja iso kuppi, 3 vaihtoehtoa. Tää on tää suljin juttu. Tämmönen on tämä ritiläpohja täällä. Tippakannu niin sanotusti. Se menee sinne. Ja tää on sitten tällainen. Tänne saa noita nappeja laiteltu. Ja näihin koloihin saa sitten näitä. Ja yksi on aina tietysti koneessa. Tamppuri, mitta juttu. Tätä varten. Tää tulee tähän. Siihen laitetaan purut ja kahvipurut. Toi vaan kiinni ja sit vaan koneeseen. Noin ja sitten kiinni. Tää on sellainen systeemi toi. Tää on sit sille erikois, mitä ei Suomesta saakka, niin tää on se systeemi. Joo, tää joutaa sit tonne. Tämä on taas tämä systeemi, että tähän saa tämän Nespresso kapselia. Tää käännetään tohon. Se on siinä. Tuonne pois. Laitetaan tuonne tonne. Tää on sitten tälle systeemille. Eli Dolce Gusto. Näin. Ei voi laittaa tonne. No, mä oon tänne hirveästi mahun. Joo. Eihän siinä muuta kuin kone toi pois tuolta ja sit niin uusi paikalle ja testaamaan. Niin miten se toimii.
Sitten muistaa vaan, että alussa vetää yksi tällainen säiliöllinen vettä, että lähtee ne pölyt ja paskat sieltä koneesta ja mieluummin vaikka kaksi kertaa. Niin onpahan sitten puhtaat putket. Ja sitten taas semmonen viikko kaksi, niin laittaa tähän sitten perään, että onko tää sen värtti. Harvemmin löytää tällaisia ainakaan kaupasta. En mä oo kyllä kaupassa hirveästi kiertänyt näiden perässä. Hoppuvalista tilasin tän ja just sen takia, että tohon ei saa enää kapseleita, niin nyt ottaa sellainen, että varmasti saa jotain. Tai jos kapselit loppuu maailmasta, niin sit saa ainakin jauhekahvia sitten. Ekspressiä. Tai ekspressoa, mitä se oli. Mut näin. Tämmönen systeemi tämä. Jatketaan sitten, kun ollaan testailtu. No niin, nyt ollaan testailtu tätä kapselikeitintä ja tässä tulikin muutto. Oli muutto tulossa, niin tää oli tarkoitus laittaa tuohon seinälle. Vähän ylemmäs, mutta se nyt on siinä sen aikaa. Kone toimii, kapselit on hyviä, toiset on, toiset ei. Ja tuota, täällä on tällainen tippajuttu. Ja otetaan tuosta päälle keskimmäistä nappia, se rupeaa vilkuttelemaan noita ja sitten se on hetken ajan päästä valmista. Otetaan toi tonne ja toi sitten tonne ja toi alas. Lähtikö tää muuten? Ei lähe, joo. Jonkun verran yksi ongelma on se esimerkiksi tämä tippajuttu. Tässä on näköjään kumikin tässä. Kumimainen pinta ja tää on kova muovi tää reunus täällä. Tää laittaa tohon, niin sitten ei muki mahukkaan. Tää on vähän hölmättää tämmönen matalampi. Matalempi tää väli siis tossa, niin kuin siinä entisessä. Joo, siinäpä se on valmiina, ei muuta kuin minkäs napin mä nyt painankaan. Siinä se pörisee ja näin poispäin. Ja tää on hyvä, nää ei ruikit tuota niin sivulle. Että tulee tasaisesti toi kahvi tuolta sitten. Muutenhan tuo on ihan käpsy ollut ja näin, että siinä sen ihmeempiä. Sitten on tuota, kun tuon kahvi on valuttanut, niin pitää muistaa tää avata, nimittäin siihen jää painetta ja sit se tippuu kaikki tänne tasolle ja tää on vaan hankala, kun tää on kiinteä, niin putsata. Elikkä tolleen, kun se loppu valuu, niin sitten tulisi niitä tippojakin sieltä. Ja no nyt rupes tiputtaa, kun tämän avaa. Enpä tiputakaan enää. Näin täyteen, kun tää tulikin tähän kuppiin. Nyt kun laittaa tämän, niin sieltähän tippuu. Elikkä saa ne loput pois ja sit voi heittää tuonne muovisäiliöön noin. No nyt tän muovi noin. Menee sitten kierrätykseen noin kapselkin. Laita sammuu tota ja tota nappii yhtä aikaa, niin saa sammutettua. Nyt sellainen keitin tämä. Jeppe.